Viimeiset 2,5 vuotta me ollaan saatu nauttia kasvavasta vauraudesta ja hyvinvoinnista. Viimeiset... Mä haluaisin, että me oltaisiin perhe. Enemmän kuin 2 ihmistä ja niiden tavarat nätisti aseteltuna niiden kauniissa kodissa. Pitkään suvussa kulkeneen varallisuuden mukana tulee aina valtava vastuu. Mitä suurempi omaisuus, sen suurempi duuni. Viimeiset 250 vuotta me ollaan saatu nauttia kasvavasta vauraudesta ja hyvinvoinnista. Se on jännä peli. Sitten kun te olette vaan valmiita, niin me heti mennään. No Exit on tavallaan hyvin pienen eliitin elämästä kaikkinensa. Oikein hyvä. Tämmönen voidaan tehdä. Kaikkinen ylilyönteinensä. Muut siinä ikään kuin kärsii siitä heidän elämäntavoistaan. Ja Semmoinen jengi, joka on niin kuin koko elämänsä enempi vähempi niin kuin ollut etuoikeutettuja. Niitä ei kutsuta enää palvelijoiksi. Ne on kodinhoitajia tai lastenhoitajia tai henkilökohtaisia avustajia. No mä olen eri mieltä. Se mikään ei ole enää oikein mitään. Niin se on tavallaan aika pelottavakin ajatus. Miten se itse asiassa kääntyy itseään vastaan, se varallisuus. Mutta kohtaus itsessään tapahtuu seuraavalla tavalla. Hasse on jalkajousineen tossa tasanteella, mikä tuolla näkyy, ja se tähtää tuohon suuntaan. Tämä on tosi tapahtumien innoittama ja tämä sarja perustuu erilaisiin niin kuin havaintoihin suomalaisesta finanssimaailmasta, mutta kaikki päätarinat tulee Norjasta alkuperäissarjan sitten mukana. varmasti jokaisen roolihenkilön kohdalla on ajateltu ihan alusta se henkilö. Mitä sä teet? Tää laituri just öljyttä näitä juhlia varten. Et ehkä Suomen ja Norjan ero muuten on se, että Norjassa tämmöisten tyyppien näkeminen ja muutenkin rahan näyttäminen on tosi paljon niin kuin näkyvämpää. Et Suomessa on aika pienessä. On tässä jotain junttiakin varmaan. Kerrotaan, että kun paroni oli ammuttu 2 kertaa rintaa ja hevonen alta, niin se tappoi vielä tällä miekalla 6 ryssänupseeria ja 1 sotapojan. Me ollaan hirveän ristiriitaisia kaikki ihmiset. Meissä on kaikki puolet. Et siinä mielessä tää niin kun, musta tää herättelee ihan hyvällä tavalla semmosia niin kun, että on samaan aikaan viehättäviä asioita ja vastenmielisiä asioita ihmisissä. Kyllä kun mä vietän aikaa tämän Kimin kanssa ja tämän tekstin kanssa, niin se muistuttaa mua niin kuin siitä niin kuin myös, että miten tärkeää niin kuin on elää ikään kuin muita varten, eikä itseään varten. Sikailu, epäsympaattiset päähenkilöt ja sitten tuommoinen niin kuin vauhdikas, viihdyttävä meininki niin kuin vetoo suhun, niin sitten varmaan niin kuin Exit on just sun sarja. Turku. Siinä kohtaa, kun sulla on muutama 10 milli tilillä, niin oikeesti sä juokset vaan henkes edestä pakoon tylsistymistä. Kun mä haluan jotain, niin mä menen vaikka seinästä läpi ja otan sen. Pysyäkseen köyhän pitää olla ihan vitun tyhmä.